Oikeastaan se olennainen asia on se, että valmennus on työkalu, jolla tiimi ja toisaalta tiimin johtajakin kehittyy. Et valmennus on niinku, valmennus kulkee käsi kädessä sen kanssa, ja itse asiassa osana valmennusta on hyvä, että tehdään jonkunlainen suunnitelma, että teillä on tavoite. Tai sitten organisaatio on niinku antanut teille jo tavoitteen, mutta on hyvä myös tiiminä kehittää sitä tavoitetta. Ja valmennus nimenomaan auttaa teitä luomaan ne askeleet kohti sitä tavoitetta. Et toisaalta teiltä valmennuksessa kulkee niinku tälleen kaksi asiaa käsi kädessä. Eli yksi on se teidän tiimin jatkuva kehittyminen ja oman työskentelytavan parantaminen, ja sitten toisaalta niin kuin sen kanssa rinnakkain se teidän tiimin tavoitetta kohti meneminen. Eli se on se sitten projekti tai pitkäaikaisempi prosessi tai joku muu, joka jos mennään niin kohti tavoitteita ja sitten aina vähän korjataan tavoitteita ja mennään uudelleen kohti tavoitteita, niin nämä kulkee koko ajan käsi kädessä. Ja valmennus mahdollistaa justiin sen, että meidän tiimi ja meidän työskentelytapa, niin ne kehittyy käsi kädessä. Ja toisaalta sitten taas, kun puhutaan tiimivalmennuksesta, puhutaan myös tiimin johtajan valmentautumisesta, niin se, että nämä kaksi kulkee käsi kädessä. Eli että siinä on semmoinen balanssi, että se tiimin johtaja kehittää omaa osaamistaan koko ajan samassa rytmissä sen tiimin kanssa. Ja sitten taas tämä toinen raide, että kummallakin on koko ajan niin fokus siinä samassa asiassa, mikä sitten onko se annettu johdosta tai organisaatiosta päin, onko se hallitus tai rahoittajat tai mikä tahansa teille niin antaa sen, määrittelee sen, että mikä se teidän tavoite on, niin te kuljette kohti sitä kehittyen koko ajan myös tiiminä. Ja valmennus mahdollistaa juuri tämän, että valmennuksessa mietitään, että mitä teidän tiimi juuri tarvii, jokainen tiimi tarvii jotain, mitä teidän johtaminen tarvii, ja sitten näitä kahta kuljetetaan käsi kädessä. No ei, niin kuin sanoinkin tuossa jo niin käsi kädessä kulkemisesta, niin nämä kaksi kulkee koko ajan käsi kädessä. Varsinkin sitä kuulee paljon niin päin, että tiimin jäsenet tuskailee, että taas meidän tiimin johtaja kävi jossain valmennuksessa tai koulutuksessa tai seminaarissa, tai taas se luki jonkun kirjan ja nyt sillä on taas uusi idea ja nyt me lähdetään kokeilemaan tällaista ja tällaista. Ja ilman niin kuin systemaattista valmennusta niin käykin helposti niin, että se tiimin johtaja aina innostuu jostain uudesta trendistä tai uudesta asiasta ja sitten valuttaa sen sinne tiimille päin. Ja vaikka sitten se johtaja kehittyisikin myös niin kuin systemaattisesti, että se olisi tehnyt itselleen jonkunlaisen kehittymispolun, mutta se ei huolehdi siitä tiimistä tai se vaan niin kuin vie sitä itse sinne tiimille päin, niin se on tiimille epäselvä, että mitä tässä nyt tapahtuu. Ja johtajan on ymmärrettävä, että kun on sellaiset niin kuin käyrät, sun kehittämiskäyrä menee näin, niin se tiimi tulee koko ajan vähän perässä. Ja te olette aina eri vaiheessa sitä käyrää. Kun sä oot innostunut, niin se tiimi on joko niin kuin tosi tasaisessa vaiheessa tai menossa alaspäin omassa innostuksessa. Sitten taas kun sulla lähtee innostus laantuu, niin saattaa olla, että ne innostuu justiin siinä samassa vaiheessa. Mutta se, että nämä kaksi käyrää synkronoidaan, että tiimijohtaja ja tiimi niin kun kehittyy yhtä aikaa ja tietysti tekee sen systemaattisesti, niin se on tosi tärkeä. Jos pitäisi valita jompikumpi näistä, niin sitten mä sanoisin, että tiimi yhdessä, koska tiimijohtaja on osa sitä tiimiä. Niin silloin te valitsisitte sen, että teidän tiiminä te valitsette ne stepit, mitä te teette, ja se johtaja kehittyy siinä tiimin kanssa. Mutta sitten taas, että jos johtaja kehittyy yksin, niin se useimmiten ei näy sinne tiimille päin tai jopa näkyy niin kuin haitallisena. Kyllä tuloksia voi nähdä aika nopeastikin. Ja itse asiassa, jos mietitään, että jos sulla on tiimi, joka ei ole koskaan hankkinut valmennusta, niin se on vähän niin kuin jos sä meet treenaamaan salille. Niin semmoinen ihminen, joka ei ole koskaan käynyt salilla treenaamassa, niin sillähän niin kuin alussa tapahtuu kehitystä aika nopeastikin. Ja sitten kun sä jatkat sitä, niin sitten jossain vaiheessa tasaantuu. Mutta kun sä jatkat systemaattisesti oikeanlaisten ohjelmien toteuttamista ja sulla on ruokavaliot ja palautumista ja kaikki balanssissa sen sun treenaamisen kanssa, niin kehitys tapahtuu koko ajan. Mutta se alussa tapahtuu se jyrkkä kehitys. Ja sama
tiimin kanssa. Et jos teidän tiimi ei ole koskaan hankkinut tiimivalmennusta, niin alussa, joka on hirveän rohkaisevaa, koska sehän on myös innostavaa, että ensimmäisessä tiimivalmennuksessa on silleen, että vau, mitä kaikkea voi saada aikaiseksi, niin se on tosi hyvä asia ja sitten kannattaa niinku jatkaakin sitä, että se ei jää siihen yhteen valkokemukseen, vaan sitten on seuraava valmennus ja te kehitätte koko ajan itteenne eteenpäin. Jossain vaiheessa tasaantuu, mutta sitten ettei se lähde laskemaan. Ja se, että sitä valmennusta pidetään ja että meillä on suunnitelma siihen, että miten valmentaudutaan, niin silloin myöskään ei tapahdu sitä, että tulee sitä laskua. Koska tämähän on sellainen, mitä organisaatioilla, yksilöillä, monella muulla käy, että niin on joku tavoite alussa ja lähdetään sitä tavoitetta kohti ja sitten tulee kehittymistä ja sitten kun se tavoite on saavutettu, me ollaan tyytyväisiä ja sitten se kehitys loppuu, se lähtee tasaantumaan, ollaan niin päästy siihen, mutta useimmiten sitten se lähtee vielä laskemaan jossain vaiheessa. Ja sitten se laskee vähän aikaa, se näkyy joko tuloksina tai yhteistyönä tai jossain muualla näkyy, että okei, nyt ei menekään niin hyvin, niin sitten taas hankitaan joku valmennus ja sitten taas saadaan niin kuin ylämäkeä ja sitten mennään tälle edestakaisin. Ja loppujen lopuksi, jos sitten pidetään niin kuin käyrä tiimin kehittymisestä, niin se pysyy koko ajan tasaisena, koska välillä on huippuja ja välillä on niin kuin laaksoja. Mutta että saadaan semmoinen tasainen ylöspäin nouseva käyrä, niin siihen pitää sitoutua ja se pitää olla sillä tavalla systemaattista ja suunnitelmallista ja niin kuin hyvin johdettua se valmennuksen. No totta kai voi ilman valmennustakin menestyä. Ensinnäkään valmennus ei ole menestyksen tae. Siinä on monta tekijää, teidän pitää sitoutua siihen, teidän pitää tehdä muutakin kuin vaan käydä yksittäisessä valmennuksen. Tiimin pitää ottaa se valmennus tosissaan ja toisaalta myös, niin kuin mä oon monta kertaa sanonut, siinä pitää olla jonkunlainen suunnitelma pitkällä aikavälilläkin, mutta sitten toisaalta eli valmennus ei ole menestyksen tae, mutta sitten myös toisinpäin, niin kyllä niin kuin menestystä voi tulla myös ilman valmennusta. Mutta uskaltaisin sanoa, että semmoinen jatkuva kehittyminen ja todellisten tulosten saavuttaminen ja itsensä ylittäminen ja muu, niin se vaatii aina valmennusta. Et se ei vaan niin kuin synny tyhjiössä. Jos laitetaan huippuyksilöitä yhteen, niin kyllä ne totta kai on edelleen huippuyksilöitä ja parhaassa tapauksessa voi toimia keskenäänkin, mutta kun siellä on niin keskitytty oikeisiin asioihin, kun siellä on joku, joka huolehtii siitä, että nämä kaikkien parhaat piirteet tuodaan vielä yhteen, niin sitten sitä todellista menestystä tulee. No, tämä on tietysti ikävä realiteetti tällä hetkellä monelle organisaatiolle, että vaan yksinkertaisesti ei ole rahaa. Ja mä ymmärrän sen, että kun rahat on tiukassa ja voidaan sanoa, että ei ole rahaa valmennukseen, mutta sitten mä kääntäisin myös vähän toisinpäin, että onko teillä varaa olla kehittämättä teidän tiimiä ja teidän johtajia, koska huolimatta siitä, että oletteko te julkinen organisaatio tai yksityinen organisaatio tai kolmatta sektoria, niin teillä on jonkunlaisia tavoitteita. Ja niin kuin mä oon sanonut nyt, että pääsette niihin tavoitteisiin, niin se vaatii teiltä jonkunlaista työskentelyä, jota auttaa suuresti valmentaminen. Ja silloin teidän kannattaa miettiä, että mitkä ne teidän todelliset resurssit on, että mitä me voidaan laittaa, mikä on se minimi, mitä me voidaan laittaa tiimivalmennukseen, koska jos me ollaan tehty tiimi, jos ollaan päätetty meidän organisaatiossa, että rakennetaan tiimiorganisaatio tai rakennetaan yksittäisiä tiimejä, niin kyllä silloin on pakko huolehtia myös siitä, että niitä tiimiä kehitetään. Että ne tiimit niin saa jonkunlaista tukea ja apua siihen ja niiden tiimien johtajat saa jonkunlaista tukea ja apua siihen. Mutta ei se tarvitse tarkoittaa sitä, että nyt otetaan semmoinen tuhansia euroja kuukaudessa maksava valmennus tähän tai joku valmentaja jatkuvasti tai in-house-valmentaja tai mitään muutakaan, vaan se voi tarkoittaa sitä, että luodaan jonkunlainen systeemi siihen, että miten tiimi valmentautuu ja silloin puhutaan ehkä 10 kuukaudessa tai maksimissaan jostain 100 ja silloin niin tiimi voi kehittyä myös sitä kautta. Mutta se, että jätetään se ihan yksin ilman minkäänlaista resursseja, niin silloin mä tosiaan kysyisin niin päin, että onko oikeasti teidän organisaatiolla varaa jättää teidän tiimit ja tiiminjohtajat valmentamatta, ja vastaus on, että ei ole varaa. Siis varsinkin jos teidän resurssit on tiukassa, niin silloin teillä ei ole varaa siihen.
Yes. Kiitos.